Terve kaikille. Mun nimi on tosiaan Vesa-Pekka Keskitalo ja mä oon täältä Kansalliskirjastosta. Ja tällä hetkellä on projektipäällikkönä kahdessa hankkeessa, joista toinen on, tai molemmat liittyy tähän avoin tiede- ja tutkimushankkeeseen. Toinen käsittelee tutkimusta pitkäaikaissäilytystä, joka on puolet mun työajasta ja puolet on sitten avoimen julkaisemisen palveluiden parantamiseen liittyvää. Mutta ihan hauska nähdä tässä, että kuinka samojen asioiden kanssa me täällä pyöritään, että mun taustavirka liittyy nimenomaan tähän raapimiseen ja ryömimiseen, eli tuohon suomalaisten verkkosivujen talteen keräämiseen, mitä tehdään tuolla suunnalla olevassa huoneessa, ja sitten meillä tehdään tämän kansallisen palveluväylän kanssa töitä tuolla suunnassa, ja tälleen, että tässä ollaan kyllä ihan ajan hermolla täällä kirjastopuolellakin. Ja mä puhun riskien hallinnasta nyt, lähinnä puhun riskeistä, ikävä kyllä, koska ne hallintamenetelmät saattaa sitten olla vähän niin kuin omanlaisiaan erilaisissa tutkimusympäristöissä, mutta yritän käydä tässä paljon kaavoja, mitkä mä käyn nopeasti läpi, ne on ehkä selittävät itsensä ja niihin voi palata myöhemmin ja puhutaan lopussa sitten siitä, että minkälaisia apuja tähän on tutkijoille tulossa niin kuin tämmöisenä just tämän ATT-hankkeen kautta ja mielellään sitten tässä vielä kuulen lopussa teiltä toiveita ja avituksia sen suhteen, että millä tavalla teitä voisi auttaa tässä riskien hallintaa parantamaan. Ja tässä on niin kuin kaksi tavoitetta oikeastaan, mitä me halutaan tällä tutkimuksella, avoimuudella, avoimella tieteellä, että nämä tutkimuksen tuotokset tulevat käytetyiksi, eli kun on tehty investointeja, ja mä ajattelen tätä nyt niin kuin yhteiskunnan näkökulmasta, että yksityisellä tutkijalla voi tietysti olla muunkinlaisia pyyteitä tässä, mutta niin kuin tälleen niin kuin yhteisen hyvän kannalta on tärkeää, että data tulee mahdollisimman hyvin käyttöön ja avatuksi ja mahdollisimman varhain vielä. Eli saadaan sille investoinnille mahdollisimman paljon vastetta. Täällä oli aikaisemmin puhetta tästä passiivisesta ja aktiivisesta avoimuudesta. Ja älkää väheksykö sitä passiivistakaan avoimuutta. Mä just tuossa kattelin muun asian suhteen, kun me ollaan ylläpidetään järjestelmää, jossa ammattikorkeakoulujen opinnäytteitä julkaistaan. Ei kuulu nyt ihan tähän muuten, mutta siellä huomaan sen, että sen englanninkielisen aineiston käyttö lisääntyy vuosi vuodelta. Ja se ei johdu ihan siitä, että siellä olisi englanninkielistä aineistoa sinänsä lisää, mutta kun se on ollut avoimena, niin nämä niin kuin kanavat aukeaa ja ihmiset huomaa, ja kun sinne viitataan yhä enemmän ja enemmän, niin se käyttö on levinnyt sitten niin kuin Suomen ulkopuolelle. Ja tämä on niin kuin tavallaan täysin passiivista avoimuutta ollut, mutta siitä on ollut oma hyötynsä. Mutta tosiaan tämä aktiivisuus on toki tärkeää sitten, ja tämä niin kuin markkinointi on tärkeä osa tätä avoimuutta myös. Ja sitten me halutaan, että sitä rataa käytetään, että sitä tietysti käytetään oikein, eli ei tehdä mitään tyhmyyksiä siellä. Ja nämä onkin sitten ne kaksi riskiä, eli sitä rataa ei käytetä, eli tehdään hukkainvestointeja, piilotetaan asioita ihmisiltä, pakotetaan tekemään samaa tutkimusta toista kertaa ja näin poispäin. Ja sitten kun tullaan tähän, erityisesti tähän avoimuuteen, niin tulee tämä kysymys siitä, että se sitten kuitenkin tapahtuu oikein. Ja tähän tietysti liittyy monenlaisia kysymyksiä, monenlaisia ongelmia ja monenlaisia riskejä, mutta ei mitään sellaista, mitä ei kuitenkaan voitaisi ratkaista. Eli siellä on tosiaan nämä tutkimusetiikkaan, tietosuojaan, tämän tyyppisiin asioihin liittyvät asiat, tekijänoikeusasiat ja näin poispäin. Ja jos ei saada käyttää tai käytetään väärin, niin tuloksena on tietysti huonoa tiedettä ja se on sitten se kaikkein ultimaattisin riski. Ja se on nyt tärkeää ymmärtää, että ihminen on se ongelma, teknologia ei ole ongelma. Tämä on niin kuin se pääsanoma tässä nyt, että se helposti ulkoistetaan sillä tavalla, että tietokone meni rikki ja ei me nyt uskalleta eikä me osata, mutta jos se tietokone menee rikki, niin sitten tulee kysymys siitä, että kenen vastuulla liittää varmuuskopio. Kyllä se niin kuin aina jollekin ihmiselle niin kuin kaatuu se vastuu siitä, että asiat on tehty tämän avaamisen ja sen riskienhallinnan suhteen oikein. Et hyvin vähän meillä on
luonnonmullistuksia ja maanjäristyksiä, jotka oikeasti aiheuttaa ongelmia. Että yleensä ne on ihmisten ja organisaatioiden toiminnasta kiinni ja rahan puutteesta kiinni nämä riskit ja niiden laukeaminen. Ja dataa ei käytetä, koska tässä tuli jotain, että dataa ei enää ole saatavilla. Ja sen takia, että data kyllä on jossakin, mutta sitä ei pystytä löytämään. Data pystytään löytämään, mutta se on hankalaa käyttää. Siinä tulee tämmöisiä esteitä. Ja sitten semmoinen ongelma, mihin mä en tässä esityksessä voi kantaa, että se data sinällään on huono. Se on sitten teidän tutkijoiden oma asia, että miten sille pystytte jotakin tekemään. Ja se, että dataa ei enää ole olemassa, niin noin elämänkokemuksen perusteella yleensä johtuu siitä, että se on heitetty pois. Hyvin harvoin mitään oikeastaan tuhoutuu. Oli joskus sitten takavuosina, vanhemmat muistaa meistä, joku oli lerkkoja ja diskettejä, ja nehän oli aika silleen vikaherkkiä. Ja itse joskus ollut jossakin ATK-tuessa auttamassa graduntekijöitä, joiden disketti on mennyt rikkiä, täällä on itse graduja, mitä tee. Mutta tämähän on niinku vähän mennyttä maailmaa, ei tämmöistä enää niin kauhean paljon tapahdu. Totta kai se on niinku riski, mutta yleensä mitä tapahtuu on se, että ruvetaan miettimään, että mihinkään tämä on laitettu, onkohan tämä deletoitu, onko muistitukko laitettu hukkaan. Eli tämän tyyppistä riskiä on enemmänkin. Sitten on tämä datan tuhoutuminen, eli se, että me luullaan, että meillä on se data tallessa, mutta sillä on tapahtunut jotakin. Ja tämä on ennen kaikkea, kun puhutaan sitten useiden vuosien ajan tapahtuvassa säilyttämisestä, niin tämä on ihan sitten oikea riski. Ja tästä täytyy vain sanoa nyt se, että datan pitkäaikainen säilyttäminen vaatii aktiivista otetta, että ei ole olemassa sellaista kassakaappia, jossa data säilyy, kun sinne laitetaan joku vaikkapa nauha talteen, vaan digitaalisessa muodossa olevaa dataa täytyy periaatteessa tarkkailla koko ajan, ettei sille tapahdu mitään ikävää. Ja kaikkein parasta on tietysti, että mitä enemmän kopioita, sitä parempi tilanne on. Ja tämän kannalta taas tämä datan avaaminen on nyt parhaita asioita, mitä sen datan kannalta voi tehdä. Et jos suinkin vain joku viitsi ottaa sitä kopioon, niin asiat tulee paljon paremmin. Ja sitten on tietysti datan niin kuin tämmöiset tietoturvaongelmat, että tullaan meidän järjestelmiin, tehdään siellä ilkivaltaa, tuhotaan dataa. Tämä voi joillakin alueilla olla ihan oikea ongelma, niin kuin tulee tämmöisiä pyyteitä, tai sitten voi olla kysymys ihan ilkivallasta. Niin tämmöistähän tapahtuu, että opiskelijapojat vaan menee jonnekin pikoussa meikään. Mutta sitten tosiaan tämä datan poisheittäminen on nyt se ihan oikea niinku haaste tässä niinku datan katoamisessa. Ja siinä tullaan tietysti siihen, että pitää olla se datan hallitseminen ja kuvailu oikein. Ja tämä on tietysti semmoinen asia, että on meillä itse kunakin kuultavasti vähän huonossa hapessa tämä juttu, että mulla nyt ei ole tutkimusdataa, mutta mä teen tietokoneella töitä, teen esityksiä, niin kuin tämä. Ja jos muuta nyt kysytään, että missä se kaikki nyt oikeastaan on ja mikä tietoturvalla, niin vähän silleen niin kuin vaikeaa. Mutta mitä enemmän sitä dataa on ja mitä arvokkaampaa se teille itselleen ja niin kuin tutkimuksen kannalta on, niin sitä enemmän tähän tietysti kannattaa kiinnittää huomiota. Ja Amerikoissa ainakin sanotaan, että 5% tutkimuksen budjetista pitäisi niin kuin kohdistaa siihen datan hallintaan, datan hallintasuunnitelmien tekemiseen ja tämän tyyppiseen toimintaan. Että se on aika paljon kuitenkin, mitä pidetään hyvänä summana. Ja sitten tämä roolit ja vastuut, epäselvyys. Esimerkiksi hyvin paljon tällä hetkellä vielä datasta vastaaminen on tämmöinen henkilökohtainen juttu, että minä niin kun olen se henkilö. Mutta sitten puhutaan tutkimuksesta, niin ihmiset jää eläkkeelle, ihmiset vaihtaa työpaikkaa, ihmisten prioriteetit, niiden niin kun fokus vaihtuu johonkin muuhun. Ja tämä on itse asiassa aika niinku semmoinen, että tämä on harvoin ylitse pääsemätön ongelma, mutta aiheuttaa hirveästi sitten aikaa ja tupakan menoa siinä, että selvitetään, että kukas tämä olikaan ja missä hän on nykyään. Me ollaan tässä tehty tässä pitkäaikaisselvityshankkeessa tämmöisiä pilotteja muutamien tutkimuslaitosten kanssa tästä datan pitkäaikaisselvityksestä. Siinä on ollut Turusta avaruustutkimusta ja Jyväskylästä hiukkasfysiikkaa ja Aallosta. Aallossa oli näytetty Kaurismäen elokuvaa ihmisille ja tutkittu niiden aivoja samaan aikaan ja näin poispäin. Ja
Kyllä se on niin, että kyllä se kaikki nyt yleensä sitten on löytynyt se data, mutta kun se turkulaistenkin satelliitti oli lähtenyt 15 vuotta sitten matkaan, niin ruvettiin miettimään, että missä se 15 vuotta sitten julkaistu artikkeli on, missä tämä oli alun perin kuvailtu printtilehdessä ja näin poispäin, niin siinä olikin sitten taas niin kuin meni muutama työpäivä siihen, kun sitä selviteltiin. Eli tämä kaikki niin kuin hankaloittaa, jos ei tee mahdottomaksi sen datan käytön. Sitten on tosiaan nämä tuhoutumisen ongelmat, eli teknologia pettää, kyllä sitä ihan oikeasti tapahtuu. Ja silloin on aina kysymys siitä, että miksi teillä ei ollut kopioita siitä, että hyvin harvalla meistä kuitenkaan on ihan niin paljon sitä dataa, että se olisi niin kuin tekninen tai taloudellisesti ylitse pääsemätöntä se huolellinen säilyttäminen. Mutta sitten yksi tärkeä juttu on tämä, että kun käytetään sitten ulkoisia palveluita, vaikka Dropboxi tai jotkut muutkin, niin kannattaa miettiä, että mitä ne nyt oikeastaan teille lupaavat vaikka Google Docsissa, että säilyykö se nyt ihan varmasti siellä se dokumentti. En sano sitä sillä, että ne olisi huonoja, ne on itse asiassa hyvin varsin luotettavia, mutta ei se ole ennenkuulumatonta, että sieltä katoaa tavallaan. Ja se ei ole välttämättä niin kuin liity ihan siihen, että se nyt lopullisesti katoaa, mutta sitten tulee tämmöisiä ongelmatilanteita, jotka taas hankaloittaa asioita. Ja sitten on vielä niin kuin downtime, että jos te niin kuin luotatte siihen, että teidän tutkimusdataa käydään hakemassa puolta ja Dropbox niin sitten pari päivää alhaalla, mitä myös tapahtuu, niin nämä on semmoisia asioita, mitä pitää miettiä, että kuinka todennäköistä se on ja kuinka suuri ongelma se sitten on, jos se toteutuu se riski. Mutta tämä on yksi sellainen asia, että jos käyttää näitä tällaisia niin kuin kuluttajatuotteita tutkimusdatan hallinnassa, niin se täytyy oikeasti miettiä läpi, että mikä se niin kuin palvelutaso siellä sitten loppujen lopuksi on. Koska siinä on vielä sekin, että jos tulee ongelma, kuuluuko tämä vielä puhua? Jos tulee ongelma, niin sitten sen Dropboxin vastuullisen ihmisen saaminen käsiin saattaa olla jokseenkin työlästä, eli tässä on kaikkea tämmöistä. No, sitten meillä on se data olemassa, mutta sitä ei löydy. Niin sitten on näitä tällaisia helmasyntejä, on tämmöinen epämääräinen säilytys, eli se ei ole ehkä Googlessa, mutta se on jossakin levyn nurkalla. Ja tästä yleensä sitten seuraa se, että se täytyy aina silloin tällöin siirrellä, tai ei ihan tarkkaan tiedetä, missä se aineisto on. Ja tämä ei ole niin kuin siinä yksittäisen tutkijan työssä hirveän iso ongelma tietysti, mutta sitten kun te avaatte sitä dataa, ja tullaan siihen, että on kolmansia osapuolia, mistä te ette välttämättä tiedä oikein, että joku on juuri nyt todellakin innostunut siitä teidän datasta ja haluaa käyttää sitä, ja sitten se siirretään jonnekin toiseen paikkaan, ja that's, kaikki menee niin kuin uusiksi. Eli tämä on niin kuin tärkeä ymmärtää, että jos julkaisee jotakin, niin sen julkaisemisen täytyy olla pitkäjänteistä. Että se ei voi olla sellaista, niin kuin, että laitanpa nyt tuon ja mietin myöhemmin sitten jonkun muun ratkaisun. Ja tämä linkrot, eli linkkien vanheneminen, niin se on julkaisupuolella jo, missä nyt sentään puhutaan tieteellisistä lehdistä ja tällaisista vakiintuneista toimijoista. Niin tämä linkrot on jo siellä vakava ongelma, puhumattakaan sit siitä, että jos laitetaan sitä dataa jonnekin vaan vähän tälleen. Eli tämä on semmoinen asia, että tätä pitäisi, niin kuin, ja tämä ei ole ehkä niin kuin semmoinen, mitä tutkija tai tutkijaryhmä pystyy lopullisesti ratkaisemaan, vaan tässä niin kuin organisaatiollakin on aika paljon tätä vastuuta. Ja sitten on tämä, että se on hankala käyttää. Löytyy kyllä, mutta siitä ei oikein saa selville, mitä se on. Ei oikein tiedä, että mitä sillä saa tehdä, tai sitten se on tehty esimerkiksi vain niin eksoottisella tavalla tieteenalan standardien vastaisesti, että sitä on vaikea käyttää. Ja sitten kuvitellaan, että meillä on olemassa oleva data, joka löytyy ja jota pystytään käyttämään. Siihenkin liittyy sitten vielä näitä väärinkäytön ongelmia. Me itse saatamme käyttää väärin toisten aineistoja. Mä nyt tällä kertaa, kun tein tätä
esitystä, niin pidin huolta siitä, että ne polkupyöräkuvat siellä alussa on Creative Commons nolla lisenssoitu, eli sain ihan vapaasti ja oikein käyttää niitä, mutta niin kuin tässä tulee tämmöisiä niin kuin tutkimuseettisiä kysymyksiä, että muistaako kaikki lähdeviittaukset ja näin poispäin. Sitten se, että tavallaan tietää, että ei pitänyt julkaista, mutta julkaisee kuitenkin, ja sitten tämä epäselvyys siitä, että mitä se kolmannen osapuolen tutkija saa loppujen lopuksi tehdä sen aineiston kanssa. Ja sitten on tietysti sitä, että se käyttäjä, ja siihenhän me ei niin ihan hirveästi voida tehdä mitään, mutta se on olemassa oleva riski, on jollakin tavalla tyhmä tai rikollinen. Eli tämän tyyppiset asiat on sitten aina mahdollisia. Täytyy miettiä, esimerkiksi tämän luottamuksellisen datan suhteen, että mikä se luottamus muihin käyttäjiin on. Niin kuin eräs suuri filosofi on sanonut, että luottamus on hyvä, mutta kontrolli parempi. Eli nyt tullaan siihen, että se, kuten sanottu, että 5% pitäisi budjetista laittaa tähän datan hallintaan. Se tarkoittaa nyt sitä, että itseltään säästää aikaa ja vaivaa, jos miettii sitä koko tutkimuksen, eli datan elinkaaren hallintaa alusta loppuun, jolloin se alkaa tavallaan sieltä datan hallintasuunnitelman tekemisestä. Ja sehän on nyt ehkä vähän kuulee sellaista, että sitä tehdään sen takia, kun rahoittajat vaatii, mutta sen kannattaa käyttää nyt silleen tietysti hyödykseen, että ohjaa sillä sitä omaa toimintaansa niin, että se tiedonhallinta tulee hyvin hallituksi. Tähänhän liittyy nyt ihan erityisiä haasteita sitten, jos tulee tällaista joukkoistamista tai kollaboraatiota ja tämän tyyppistä, että miten sitä kerätään, sitä dataa ja mihin se laitetaan ja näin poispäin. Ja täällä ATT-hankkeessa on tämmöinen tuuliprojekti, missä tehdään nyt just nimenomaan tällaista digitaalisen aineistonhallintasuunnitelman tekotyökalua. Ja sitten on tämä metatieto. Ja tämä on niin kuin tylsä ja ikävä lisätehtävä, mutta se on ihan oikeasti vähän tärkeä juttu. Eli ensinnäkin tämmöinen syvä taso, että jos niin kuin joka on tavallaan semmoista tieteenalakohtaista, että siellä täytyy niin kuin olla, sanotaan, kaikki muuttujat tarkasti selvitettyinä. Ja eri tieteenaloilla on hyvin paljon erilaisia standardeja siihen, miten tämä tehdään, mä menen siihen. Mutta sitten on niin kuin tämä hallinnoinnin ja niin kuin disseminaation ja mainostamisen ja markkinoinnin ja jakamisen taso, missä pitää nyt kertoa siitä, että mikä tämä data on noin suurin piirtein ja mihin se liittyy ja kuka sen on tehnyt. Ja keneltä voi kysyä lisätietoja ja tämmöistä, mikä auttaa niin kuin niitä ihmisiä, jotka ehkä ovat kiinnostuneita sitä datasta tunnistamaan niitä kiinnostavia datasetteja, mitä sitten voi lähteä tarkemmin tutkimaan. Meillä on täällä menossa projekti, missä me kehitetään tällaista kuvailutyökalua, mikä olisi niin kuin tarkoitus olla nimenomaan tutkijoille helppokäyttöinen työkalu tämmöisten niin kuin tämän ylätason hallinnoinnin ja markkinoinnin tason tutkimusdatan tuottamiseen. Ja tämä tulee sitten integroitumaan tähän ETSin ympäristöön, mikä on täällä ATT-hankkeessa jo olemassa oleva tämä dataportaalipalvelu, missä voi julkaista näitä datoja koskevaa metadataa. Ja sitten meillä täällä vielä on tämä Finto-palvelu. Mutta tulee noita minuuttilappuja, mitä nopeasti näytän. Eli tämä liittyy sitten ennen kaikkea avoimeen linkitettyyn dataan, eli me ollaan täällä julkaistu näitä ontologioita ja sanastoja, eli näiden käytöllä niin valmistetaan dataa kohti avoimuutta ja linkittävyyttä, ja tänne on tulossa vielä sitten niin sanottuja nimitietoja, eli yhteisöjen tietoja, siellä jonkun verran niitä onkin, ja henkilöiden tietoja, ja pystytään viittaamaan. Sen sijaan, että kirjoitetaan stringi Virtanen Matti, niin viitataan entiteettiin Virtanen Matti ja saadaan tällä tavalla niin kuin asiat klikkaamaan paremmin toisiinsa. Pysyvät tunnisteet, DOI-tunnisteet on monille varmaan julkaisupuolelta tuttuja, urheja jaellaan täällä kansalliskirjastossa, mutta se auttaa ennen kaikkea tähän linkrottiin, eli pystyy viittaamaan aineistoihin luotettavasti, pystyy siirtämään aineistoja paikasta toiseen ilman, että linkit menee sekaisin ja näin poispäin. Ja sitten tämä vastuunhallittu siirtäminen. Eli te olette ihmisiä, te ette elä ikuisesti, ette ainakaan ole töissä toivottavasti ikuisesti. Eli sitä vastuuta pitää ruveta niin kuin sit siirtämään niin kuin pidemmällä aikavälillä eteenpäin. Ja
ainakaan meidän julkaisut, mitä me niin kuin tuolla julkaisuarkiston puolella tehdään, ei ne niin kuin oikeastaan vanhene. Että meidän 10 vuotta olemassa olleita julkaisuja varsin paljon vielä käytetään. Ja pitkäaikaisessa puhutaan sitten kymmenien ja satojen vuosien aikavälistä. Eli niin kuin paras tapa hallita riskiä on tietysti sysätä se vastuu jollekin muulle. Eli organisaatiossakin pitäisi nyt sitten miettiä ja mietitäänkin sitä, että millä tavalla otetaan sitten vastaan näitä aineistoja ja otetaan vastuu siitä, että niitä sitten pidemmällä aikavälillä oikeasti pidetään yllä. Kiitos. Niin. Tässä on kysymysten aika ja täällä verkon kautta tämä on ehkä enemmänkin kommentti. Hannele mainitsee, että tallennustekniikan muuttuminen ajan myötä on toisaalta vanhojen aineistojen käytön problematiikkaa. Mites tähän pitäisi varautua? Tämä on yksi näistä teknologiariskeistä on se, että vaikka mulla olisi aivan priimakunnassa oleva disketti nyt tässä, missä mulla on tämä tärkeä aineisto, niin mitä mä sillä enää teen? Ei ole enää sitä lukeroa tai kolua, mihin mä sen laitan. Jos siellä on sitten WordPressillä tehty, tai tuolla WordPerfectillä tehty tiedosto, niin mitäs mä sillä tiedostolla teen, vaikka mä saisin sen aukikin. Eli tämä ei nyt ehkä vielä 10 vuoden niin kun aikajänteellä yleensä kauhean akuutti ongelma, mutta tämä on semmoinen asia, jota jonkun pitää miettiä. Ja tässä ATT-hankkeessahan tosiaan on tämä meidän projekti, missä mietitään tätä tutkimusdatan pitkäaikaissäilytystä. Nämä on juuri niitä kysymyksiä, joita siellä sitten mietitään, että mitkä on hyviä tiedostomuotoja, mitkä on hyviä metadataformaatteja ja millä tavalla voidaan sitten varautua tämmöisiin tilanteisiin. Ja siellä myös mietitään sitä, että kuinka usein sitten ne tallennusvälineet pitää muuttaa, että ei jäädä tämmöisen loppuun. Tästä mulle tuli avoimen datan puolella, on tullut vastaan tämmöinen niin kuin born digital ongelma, että monia esimerkiksi kartta-aineistoja löytyy hienot aikasarjat siihen asti, kun tehtiin paperikarttoja, mutta sitten kun siirryttiin digitaaliseen maailmaan, niin voisi kuvitella, että se olisi helpompaa jättää niitä aikasarjoja, mutta kun sitä ei ole tullut ajatelleeksi, että on vaikka kuntarajat ja kunnat menee yhteen, no mehän täällä tietysti tietokanta päivitetään ilman, että jätetään sitä vanhaa tietoa siitä, että joku voisi joskus tarvita niitä vanhoja kuntarajoja, niin on monia aineistoja julkishallinnon puolella, jossa nyt tämä on ehkä havaittu, mutta siellä saattaa olla niin kuin kymmenien vuosien käppejä siinä, että kukaan ei vaan, koska sitä aineistoa ei tuotettu aikasarjojen tekemistä varten, vaan aikasarjat on aiemmin pystytty tuottaa sitten, että on lähdetty se paperiversio talteen. Joo, mä tiedän, että me ollaan saatu maanmittauslaitoksen kartat viimeisen kerran romppuna vuonna 2006, että toivon, että siellä on tehty jotakin tämän asian eteen. Okei, mutta olisiko kysymyksiä täällä yleisön joukossa? Tai netin kautta? Seuraan sitäkin silmukoon. Mä itse haluaisin tietää näin ihan, kun viittasit tähän mahdollisesti levinkulvalla oleviin tiedostoihin ja näin, että mikä on sun semmoset niin kuin top 5 tai jotain neuvoja ihan yksittäiselle tietotyön tekijälle, että mihin kannattaisi niin kuin checklistinomaisesti kiinnittää huomiota omaa elämäänsä helpottaakseen ja mahdollisesti myös tämän tutkimusaineiston säilyvyyttä parantaakseen? Top 3-5. No ensinnäkin ne kopiot, eli lot of copies make stuff safe, eli se ei nykyään yleensä useimmissa tapauksissa tosiaan ole mikään niin kuin kapasiteettiongelma, etteikö niitä kopioita voisi olla monessa paikassa. Ja mitähän muuta mä nyt sanoisin. Sitten tämä metatieto. Nyt mä en kuvittele, että kukaan, en minäkään PowerPointia kuvaile, tai itse asiassa kuvaile, mutta en kuvittele, että kukaan muu kuvailee. Niin. Eli se on niinku semmoinen, että se ehkä ei kaikilla aloilla varsinkaan ole tällä hetkellä vielä ihan semmoista joka päivässä tämä tutkimusdatan tämmöinen niinku järjestelmällinen kuvailu, mutta siihen kannattaa niinku ruveta asennoitumaan, että jotenkin se on tehtävä. Ja se on silleen haastavaa, että se vähän niinku kaatuu sen tutkijan niskaan toisella tavalla kuin julkaisujen luettelo ainakin tällä hetkellä, koska julkaisuja osataan kirjastossa katsoa sille, että no niin, tämä on tämmöinen jo, kuvaillaan.
Mutta datat on niin oma maailmansa ja yleensä niin kuin idiosynkraattisia, että se vaatii sen niin kuin isän tai äidin siihen viereen selittämään, että mitä tämä nyt oikein tahtoo sanoa. Datasta puhuen kaiken dokumentaation säilyttäminen, älkää heittäkö mitään pois, vaikkei se olisi kauhean määränmuotoistakaan. Ja sitten pyrkiminen sellaisiin ratkaisuihin, mitä muutkin käyttää. Eli ei keksitä niin kuin mitään kauhean monimutkaista härpäkettä, ihmeellisiä tiedostomuotoja tai omia virityksiä, vaan tehdään mieluummin niin kuin mahdollisimman yksinkertaisella tavalla, että ne PDF on jossakin mielessä hankalia, mutta se on paljon parempi kuin joku XYZ. Ihan tuosta viimeisestä tuli vaan mieleen ja lainaan jotakuta itseäni viisaampaa, mutta en muista ketä, kun sillä hetkellä dokumentoinut toimintoa. Mutta hän totesi asiaksi näin, että siis teknologiahan ei ole tässä mikään ongelma, vaan näitä tiede- ja tutkijat on, koska ne haluaa käyttää sitä teknologiaa aina uudella tavalla. Juuri kun tietäisi, että PDF-A pitäisi tehdä, niin aletaan, että ei se riitäkään mulle, vaan haluan käyttää jotain parempaa, joka on niin kuin tieteen eteenpäin viimeiselle merkityksellisempää. Ja tämä niin kuin aiheuttaa tänne säilytyspuolelle tuollaisen jatkuvan haasteen, että miten me nyt vastataan sitten tähän tieteen ihan itse omasta keskuudestaan nousseeseen uuteen formaattiin tai tapaan käsitellä niitä tieteitä. Ja tässä käytettiin esimerkkinä myös tällaisia asioita, että kerran on saatu avaruusteleskooppi tuonne ylös ja se vaan pysyy ja kerää sitä dataa, niin täällä maassa pitää keksiä miljoonia uusia tapoja, että miten sitä dataa, joka sieltä tulee, voidaan käyttää uudella lailla. Että ne speksit, jotka meillä oli voimassa, kun me saatiin se satelliitti ylös, niin ne ei enää auta meitä, vaan pitäisi dynaamisesti pystyä säilyttämään tämä kaikki. Ja jotenkin, tämä ei ratkaise tätä, mutta sitä kautta, jos mietitään tämmöisiä väärinkäytöksiä ja muuta, niin kai se ratkaisu ainoastaan tulee sitä kautta, että sitä oman työn dokumentaatiota on vain pakko tehdä, koska se on kuitenkin paras väylä sille, että sitä väärinkäyttöä jostain monista esimerkiksi esittämistä syystä ei sitten tapahtuisi. Tuohon voisi vielä täydentää sen verran, että joissakin mielessä niin kuin tulevaisuus näyttää valoisammalta, että niin kuin sellainen, just niin kuin tämä ajatellaan näitä eksoottisia tiedostomuotoja, niin se ei ehkä enää niin iso ongelma kuin se oli vielä 10 vuotta sitten, että tässä on tapahtunut tiettyä tämmöistä konvergenssia. Että, ja se liittyy ihan siihen, että kun kaikki tietoliikenneyhteydestä muut on parantuneet, että tutkija ei ole enää sen valtavan koneensa kanssa niin kuin yksin sen vieressä. Ja on voinut ja sen on ehkä kannattanutkin tehdä tämmöisiä erikoisia ratkaisuja, ja kun levytila on ollut kallista, niin pitää tehdä näin ja näin. Että tämmöiset esteet on poistunut ja kun tämä yhteistyö lisääntyy, niin tämä yhdenmuotoisuus lisääntyy myös. Joo, mä oon itse havainnut tässä avoimentieteen keskustelussa usein on niin kuin aika paljon semmoista teknologiaa hifistelyä tietyllä tavalla, että työkalu sitä ja GitHub tätä tyyppistä. Niistä haetaan niitä ratkaisuja, mutta loppujen lopuksi aika paljon myöskin kiinni vaan semmoisista niin kuin asenteista, että ylipäätänsä haluaa hakea sitä ratkaisua, niin sitten se voi löytyä joku työkalu tai muu, mutta se ilman asennetta työkalut ei niin kuin hirveästi tee yhtään mitään. Itse mä toivoisin esimerkiksi, että syntyisi semmoisia työkaluja, että mitkä tekee sitä automaattisesti tietyllä tavalla tätä annotointia, että jo vaikka se, että käyttää Googlen työkaluja, niin siellä näkyy se kaikki historia niistä kaikista avatuista dokumenteista ja plus, että jos mitään muistaa, että mitä siellä on mahdollisesti sisältönä, niin sen pystyy hakemaan sieltä muutamalla kolmella yrityksellä. Mutta tietysti siihenkin sitten, että saisi vaikka nämä Google-dokumentit sitten talteen, niin kyllähän ne sieltä saa downloadattua, mutta se vaatisi sitten sen asenteen, että virittelisi kerran, opiskelisi sen läpi, että miten se tapahtuisi ja ehkä muodostaisi siihen jonkun rutiinin, että kerran kuukaudessa tai edes kerran vuodessa ottaisi sieltä sitten oman kopion.